Hei Susanni ja kiva, että pääsit tulemaan. Kiva olla täällä. Tota, millaista palautetta sä yleensä saat? No nyt mä oon tehnyt neljä vuotta meidän ohjelmaa Mahadura Ösperkania Yle Puheella. Ja, ja sanotaan näin, että ne kaksi, ensimmä, kaksi ensimmäistä vuotta oli sellaisia, että palautetta kyllä sateli aika paljonkin. Ja, ja se ei kaikki ollut niin mukavaa palata, palautetta. Että tota, nyt musta tuntuu, että asiat on vähän rauhoittunut, koska meidän ohjelma on löytänyt yleisönsä ja ihmiset aika lailla tietää, että mikä meidän konsepti on. Niin, niin nykyään se palaute on paljon enemmän semmoista rakentavaa ja enemmän semmoista, että, että oikeasti pohditaan sitä sisältöä, mitä voisi tehdä paremmin. Mutta alussa, jo ennen kuin aloitettiin ohjelma, niin tuli semmoinen ryöppy, että mitkäs mitkäs nämä tyypit on ja mitä ne tekee ja taas kaksi tällaista ruskeaa tyttöä tulossa tekemään ohjelmaa. Ja silloin täytyy sanoa, että kyllä vähän jännitti. Mm. Jännitti aloittaa se ohjelma. Aivan, mutta se ei ole enää ihan arkista sulle, että tulisi joka ohjelmasta esimerkiksi? Mm, sanotaan, että se ei todellakaan ole samassa mittaluokassa, mitä se oli silloin alussa. Ja mä oon myös aika paljon kiinnitän huomioon siihen, että että kuinka paljon mä annan sen tietynlaisen vihapuheen saavuttaa itteni. Että niin mulla on, mulla on tässä vuosien varrella kehittynyt aika vahva semmoinen itsesuojeluvaisto, että kaikkea ei tarvitse koko aika lukea ja voi sulkea tietyt välineet ja sosiaaliset mediat ää, joksikin aikaa niin, että et voi keskittyä siihen työn sisältöön. Aikaisemmin mä saatoin mennä yölläkin ennen nukkumaan menoa katsomaan, että no, mitä tästä nyt on sanottu. Ja sitten sit tulee ihan hirveän huono olo ennen kuin on menossa nukkumaan. Että tavallaan sitä säätelee, että milloin antaa sen palautteen tulla itselleen. Aivan, aivan. No tuossa meillä aikaisemmin lähetyksessä tai tässä tapahtumassa Mikko Hautakangas tutkija puhui, että on tosi tärkeää erottaa, tai on tärkeää erottaa kriittinen palaute ja vihapuhe. Mm. Niin kuinka helppoa se on kun arkisessa työssä sitten Onko se aina ihan ilmiselvää, että tämä on nyt vihapuhetta ja tämä on vaan vihaista palautetta? Mä koen, että mun työssä se on aika selkeää, että milloin se on vihapuhetta, koska se liittyy yleisesti aika vahvasti mun, mun ulkonäköön, mun ruskeuteen. Siihen, että toivotaan, että mä lähden takaisin sinne, mistä mä oon tullutkin. Että se on tämmöistä palautetta ollut. Ähm, Mutta sitten rakentava palaute ja kritiikki on enemmän sellaista, että hei, te käsittelitte tätä aiheesta vaan tästä näkökulmasta, mutta siitä puuttuu tämä näkökulma. Ja näihin viesteihin ilman muuta mielellänikin vastaan. Ja, ja on käynytkin niin, että ollaan saatu jostain jaksosta palautetta ja, ja, ja sitten ollaan päätetty, että tehdäänpä jatko-osa, koska tosiaankin kuulija oli siinä ihan oikeassa, että, että tietty näkökulma jäi uupumaan, niin sitten ollaan otettu revanssi ja tehty uudestaan. Aika hauska, joo. Onko se sitten, liittyykö se niin vihapuhe, no sanoit, se liittyy niin ulkonäköön ja, ja näin, mutta onko jotain tiettyjä aiheita, että kun tein tämmöisen ohjelman, niin sitten tuli tällaista palautetta vai? Tosi monesti, jos puhutaan rasismista, niin, niin se herättää ihmisissä paljonkin tunteita ja ajatuksia. Ehkä, ehkä semmoista, että halutaan kieltää, että ei meillä Suomessa ole tällaista, että nyt, nyt te te teette vähän niin kuin kärpäsestä härkäsen siellä sitten myös, kun puhuttiin valkoisuudesta, valkoisuuden normista tai valkoisesta katseesta, niin tämähän oli myös sellainen aihe, joka vähän aiheutti ihmisiä sellaista hetkonen. no kipeitä juttuja, mä ymmärrän sen, ne on vaikeita juttuja, no vaikeita aiheita, se oli mulle myös todella vaikeita Siinä meni mitä, kolme ja puoli vuotta ennen kuin me uskallettiin Jaamurin kanssa ikään kuin puhua siitä valkoisesta katseesta ja normista. Aikaisemmin me oltiin puhuttu, melkein kolottu kaikki näkökulmat läpi, mitä tulee niin kuin siihen, että minkälaista on olla ruskea nainen Suomessa. Ähm, Mutta sitten tästä näkökulmasta me ei oltu vielä puhuttu ja se jännitti tosi paljon ja sekin vähän aiheutti semmoista, semmoista niin epämukavia fiiliksiä tietyissä kuulijoissa. Mutta sitten myös tuli pakko sanoa, että tuli myös, myös semmoista, että tämä oli niin kuin ajatuksia herättävä mm. jakso. Ja kiitos siitä, että monesti semmoiset aiheet, jotka itseäkin jännittää, että tästä varmaan tulee jotain, niin, niin se, mun mielestä se on hyvän jakson merkki, että sieltä tulee kaikenlaisia tunteita. Sanotaan näin, että jos, jos on jakso, joka ei sä et saa mitään palautetta siitä, niin, niin, mä ajattelen, että me ei olla onnistuttu silloin hirveän hyvin. Sitten jos me aiheutetaan keskustelua sillä, ää, jengille tulee, tai ihmisille tulee lisää, lisäkysymyksiä ja he haluavat tietää lisää, niin silloin me ollaan onnistuttu. Niitä teette ohjelmaa valkoisesta katseesta, niin tota, kerro vähän siitä, mikä siinä, mitä se on ja mikä siinä on ongelmallista. Mm, no jos mä ajattelen ihan aluksi toimittajana, toimittajan työtä, niin, kun katsotaan toimittajakuntaa Suomessa, niin miltä se näyttää? Mitkä ne on ne näkökulmat, mitkä sieltä nousee? Onko suomalainen toimittajajoukko, onko se yhtä moninainen, miltä Suomi esimerkiksi näyttää? Tämä on mun mielestä tosi, tosi kiinnostava kysymys, koska, koska tota, kyllä se mun näkemyksen mukaan on niin, että siinä olisi vielä petrattavaa, että miten, miten mediassa näkyy ja kuuluu ruskeat suomalaiset esimerkiksi. Tämä tarkoittaa sitä, että se normi on ikään kuin valkoisuus. Kaikki, mikä ei ole valkoista, on sitten ikään kuin normista poikkeavaa. Ja tämä sitten taas vaikuttaa siihen, että mitkä ne on ne näkökulmat, kun tehdään juttua, mitkä ne on ne näkökulmat, kun valitaan, millä tavalla muista ihmisryhmistä puhutaan tai kerrotaan. Jos mä annan ihan konkreettisia esimerkkejä, niin, niin, se voi olla vaikka uutisotsikoinnissa. Jos puhutaan turvapaikanhakijoista, niin, niin on käytetty sanaa pakolaistulva. Ja kun puhutaan ihmisistä, luonnon katastrofeina, niin se on jo itsessään aika ongelmallista, koska jos mä ajattelen tulvaa, niin se on asia, joka ei ole hyvä juttu ollenkaan. Niin ne mielikuvat, mitkä syntyy, on, että nämä ei ole ihmisiä, vaan se on joku katastrofi, joka tänne on tulossa. Tällaisissa asioissa tavallaan pitää kiinnittää tosi paljon huomiota, että miten me kerrotaan niitä tarinoita. Yksi tosi mielenkiintoinen seikka on myös se, että, että Esimerkiksi minä monesti edelleen on maahanmuuttaja Susani Mahadura, vaikka siis mä olen siis Suomessa syntynyt ja äitini on äh, valkoinen suomalainen nainen, niin, niin siltikin jostain syystä mulla on se maahanmuuttaja leima äh, mediassa, monesti jos minusta puhutaan tai tehdään juttuja, niin ne kysymykset, mitä mulle esitetään, voi olla tietynlaisia ja sitten sit pitää miettiä, että onko tässä joku Onko nämä arvotettuja nämä kysymykset? Onko niissä joku semmoinen sävyjuttu? Ähm, onko, onko nämä kysymykset lähtenyt siitä näkökulmasta, että me oletetaan, että Suomi on pääosin, pääosin, tai suomalaisuus tarkoittaa sitä, että olet valkoinen ihminen? Vai voisiko se jo alkaa tarkoittaa sitä, että Suomi ja suomalaisuus voi olla tätä, ja se on ihan, se on ihan itsestään selvää? Mietittekö te? siinä, kun te teette ohjelmia, että, te yritätte jotenkin ennaltaehkäistä sitä viha, vihapuhetta tai vihapalautetta tai jotenkin puuratte jotain jännitteitä yhteiskunnassa? Onko tämä se ajatus, mitä te pohditte silloin, kun te rakennatte ohjelmia? Aluksi mä mietin tosi paljon tuota aspektia ja, ja, ja sitten kun huomasin, että sitä palautetta tulee ja se voi olla vihapuhetta, niin, niin mä huomasin, että jossain kohtaa se kyllä vaikutti muuhun tosi paljon ja mä mietin hyvin tarkkaan, että miten tätä aihetta pitää käsitellä, jotta ei tulisi palautetta siihen määrin tai siinä määrin ja että ei tulisi vihapuhetta. Mutta nyt jälkikäteen mietittynä, niin, niin tietyllä lailla se mun pelko alkoi vähän ohjailemaan sitä, että mistä uskalsin puhua ja mihin uskalsin tarttua. Siitä alkoi sitten semmoinen prosessi, että, että mä en halua toimittajana, että pelko ohjaa mua. Ja, ja siitä lähti tavallaan myös se, että, että se, se oman hyvinvoinnin, siitä huo, hu, huolenpito on tosi tärkeää toimittajana, varsinkin jos sä käsittelet aiheita, jotka on, on vaikeita vielä tässä, tässä yhteiskunnassa. Niin se on ihan ok ottaa aikaa ja tilaa itselle ja miettiä. Ja, ja sen jälkeen musta tuntuu, että mä lähdin vähän, vähän niin kuin rohkeammin jopa, käsittelemään tiettyjä asioita, että, että en mä voi vaieta tai olla hiljaa siksi, että pelkään, että mikä se reaktio on. Että tehdään tämä nyt täysillä loppuun niin pitkään kuin tätä saa tehdä ja, ja tota, otetaan kaikki irti siitä. Aivan. Mutta um, journalismillahan voi niin kuin, voin kuin syventää niitä poteroita ja herättää ennakkoluuloja tai sitten voi purkaa niitä. niin sä kumminkin sellaisia asioita, että miten... Te kuitenkin käsittelette niinku hauskasti ja reväkästi mm. semmoisia teemoja, jotka just voi herättää aika paljon kiintohimoja. Mm. Tämä on vaikea kysymys siinä mielessä, että se on mielenkiintoinen se ajatus siitä, että jos sä ruskeana naisena kerrot tässä yhteiskunnassa, että miltä se tuntuu elää tässä yhteiskunnassa, niin jos, jos sen ääneen sanominen ja rehellisyys syventää poteroita, niin mä en tiedä, miten me päästään yhteiskunnassa eteenpäin. Et meidän pitää myös olla valmiita kohtaamaan niitä kipeitäkin asioita, sanottaa niitä, kuunnella, antaa tilaa erilaisille äänille, sanottaa sitä todellisuutta. Ja mä koen, että, että tota me ollaan hyvässä suunnassa Suomessa siinä mielessä, että meillä alkaa olla eri toimijoita, eri medioita, jossa moninaisuus on otettu huomioon ja eri äänet pääsee kuuluviin. Ja, ja mä en koe, että, että se, se, syventää poteroita. Mä koen, että se on aluksi vaikeaa, se aiheuttaa epämukavia fiiliksiä kaikissa, Mut sitten kun me ollaan käsitelty se epämukava tunne ja hyväksytään todellisuus, että, että, että meillä on tiettyjä rakenteellisia ongelmia yhteiskunnassa, niin sitten me pystytään menemään eteenpäin. Hyvä. Hyvä. No Onko joku, jos nyt meillä on linjoilla nuoria ihmisiä, jotka aloittelee toimittajan uraa ja on kesätöissä ehkä ensimmäistä toista kertaa, niin mitä sun vinkkejä olisi heille, että miten, jos he joutuvat kohtaamaan vihapuhetta, niin miten sitä käsitellä? Ensinnäkin mä sanoisin, että te olette valinnut ihan tosi hyvin. Tämä on niin mieletön ala, inspiroiva, pääsee käsittelemään eri aiheita, ilmiöitä, tapaamaan mielenkiintoisia ihmisiä yksi tärkeä juttu mulle on ollut, että ei anna sen intohimoon ikään kuin sammua tai, tai ei anna sen niin juurikisen sen pelon ohjata sitä omaa tekemistä. Se on tosi inhimillistä, että, et välillä voi pelottaa ja ahdistaa, mutta, mutta se on todella tärkeää, niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemmin, niin se on todella tärkeää pitää huolta siitä omasta hyvinvoinnista ja jaksamisesta. Sun ei ole pakko olla Twitterissä ja Instagramissa ja Facebookissa koko aika katsomassa, että no, mitä siellä nyt kommentoidaan. Toki on tärkeää käydä keskustelua ja olla avoin ja, pitää linjat auki kuulijoiden ja, ja lukijoiden kanssa, mutta, sun ei tarvitse olla koko aika lukemassa, että millä tavalla sun työhön suhtaudutaan. Mm, tosi tärkeää on mun mielestä myös vertaistuki jutella kollegoiden kanssa, toimittajien kanssa, jotka, jotka on ehkä kokenut samaa tai, tai, on kokenut paljon uransa aikana ja jakaa niitä ajatuksia. Mua se on auttanut ihan hirvittävän paljon, että on voinut jakaa ajatuksia no Jaamurin kanssa, jonka kanssa teen radio-ohjelmaa, mutta sitten muiden toimijoiden kanssa, ruskeat tytöt media, muun muassa siellä on paljon toimittajia, joiden kanssa on käynyt keskustelua ja, ja, näin poispäin, että siitä on saanut semmoista itsevarmuutta ja rohkeutta, että mä en ole ainoa, joka tuntee näin ja mä en ole ainoa, joka saa tätä palautetta ja sitten tuntuu siltä, että kun meitä on paljon, niin kyllä mä uskallan tehdä. Mm. Sitten toki, että jos, jos, Palaute alkaa olla sellaista, että, että se vihapuhe täyttää niin kuin rikoksen merkit, niin, niin silloin ehdottomasti pitää olla yhteyksissä viranomaisiin ja poliisiin ja vaatia sitä, että, että ne asiat käsitellään. Öm, musta on tosi tärkeä aspekti siinä, että yksin ei pidä jäädä sen vihapuheen kanssa. Ei missään nimessä. Että, että se, pitää, se pitää kyllä tavallaan käsitellä sitten oikealla tavalla. No meillä on nyt Öm, oletettavasti studiossa on tota Helsingin Sanomista Maria Manner ja sitten tota, ja Konssi, eli seksikäs suklaa, niin keskustelemassa tästä samasta teemasta, niin onko sinulla heille jotain terveisiä tai kysyttävää? Hmm. Kiinnostaa tietää Konssilta erityisesti Lujeelta, että, että mistä hän löytää sen rohkeuden tehdä sitä omaa omaa juttua ja olla välittämättä siitä, että mitä muut ajattelee. Vai ajatteleeko hän hirveästi, että mit, mi, miten hän sen sisällön tekee. Terveisiä kaikille. Hyvä, <sum> kiitos paljon. Kiitoksia.